Pimipäivä jatkuu. Mä dingasin tuolta kohtaa, eli että mä olin ottamassa tätä aluetta haltuun. Ja uudestaan tällä T343. Tässä ei ole lähellekään niin paljon kukkulaa ja syvänteitä sun muita, niin tänne on helpompi pelata täällä näin, koska tää tykki, kun tää ei taivu mihinkään suuntaan, nyt se on helpompi, kun on tasasta paljon enemmän. Löytyä täältäkin näitä kohtia, niin esimerkiksi tuossa on nousua. Tässä on taas ohjaus väärinpäite. Hetki pieni. Yritän katsoa, mitä tuolta etelästä näkyy, jos tästä vaikka sammuttu jotakuta. Ja veitsi 120 menee jo. Mulla on kans toi vehje, se on loistava. XVM ei näytä toimivan. Eli mä en näe kuka pelaajista on hyvä ja kuka huono ja niin edelleen, että täytyy vaan ihan normaalisti pelata. Tulisiko toi tuolta? Oi oi, M103. Osu, mutta ei mennyt läpitte. Mä en osunut. Ja pois sen tulialueelta. Se sattuu, vaikka silleen tästä ei ole parasta tykkiä tai muuta, mutta se sattuu silti, kun se ampuu. Se on kuitenkin ysitieli hevi. Sinne jonnekin se paineli. Ja milloin nähtiin taas. Yritän ottaa suojaa tosta kulmasta. Että jos siellä oli se 103, että se ampui meikäläistä. Toi panssarisuffeli vitonen kyllä jaksaa koko ajan, niin huutaa helppeä ja huutelee kaikkea mahdollista muuta. Oi voi, tykki ton. No joo, läpi meni joka tapauksessa. Ja tuolta mentiin läpitte, mua ei tarvita enää tuolla. M103. Tykki tuonne sivustaan tähtäys. Ei mennyt läpitte, mutta pois sen tulilinjalta uudestaan. Sen takia mä en tiedä tälläkin, mutta mä haluaisin äkkiä pois sen tulilinjalta, ennen kuin se lataa uudestaan. Se on edelleen aika pelottava tuolla. Mutta mä toivon, että... Oho! M103 menee tuolla ja taas. T43 tuli haastaa mut. Mä olisin T43 varmaan tehnyt saman. Ja nyt ottaa tällaista pientä kaksintaistelua. Varma osuma. Ja mahdollisimman lähelle, kun mä tiedän, että T43 se tykki ei tarvi juurikaan alaspäiten, niin mä haluan, että se ampuu mua tykkitorniin. Se on se tavoite. Nyt on mun buki. Mihinkö se osu? Tuo, mulla on keulassa osumia. Eli tuo on se kestävä kohta meikäläistä. T43 tykkää, mikä kovin hyvin. Mulla ai hitsi, mokasin tuossa. Mut meni kuski, heittää se henkiä. Mut meni moottori. Sekin takaisin kuntoon. Ja nyt mulla meni tykki. Mutta toi T43 vastaa T343, niin sillä on nopeampi tykki, se on pikkasen liikkuvampi, mutta se on tieliä alempi, niin ei ole mikään ihme, että se hävisi mulle, plus sitten mä tykkään tuollaista tilanteesta, tuo oli oikeastaan tosi kiva ottelu. Se onnistui saamaan multa kyllä moottorin paskaksi, ja sitten se onnistui myös tappaa multa kuski. Täältä yrittää ottaa kohdetta. Minimiä pistäisi voinut katsoa, mitä voin ampua, mitä en, mutta en tajunnut tuossa vaiheessa. M103, se on edelleen tässä sama M103. Mutta ei mennä sen kimppuun nyt. VTF Aupanza ja tuossa on heikko tykki toi, niin ainakin siinä kymppitöissä on, niin ammuta sitä sinne. Ja eteenpäin. Jakkikissa. Tässä kartassa niin tärkeimpiä kohtia, no, täällä on yksi tärkeä kohta, tämä keskitie on aika tärkeä ja sitten tässä on nämä kortit, missä yleensä tapellaan. Sitten täällä on nämä puskat, missä on aika usein joku piilossa kummallakin puolella. Eli tällainen kartta. Ja jakkikissa, mulla on tykki rikki, niin mun pitää päästä hyvin lähelle, että mä osun.
4-4, hehe. Mä en ehdi lataamaan ennen kuin mä oon sen luona, niin ajattelin, että mä ajan sitä päin. Mulla oli tähipaitsilla, ja joku sanoi, että jotain pitäisi reportoida. Ja aamuksi kysyi, että miksi. Ja reloading. Ja sitten joku toi aamuksi 50-100-sessa 50-120-sessa niin ammo kaikki damaget, joten se laittaa 60 sekuntia plus. Eli tällainen. Mut voitto tästä tuli. Ja tosi hyvin pyökkää. Ja siinä vielä kuvakulmana, että minkä pyöitän ympäri. Eli tällä ei ottelu tällä kertaa. Siinä on osumme kohteen, mihin on tullut. Siis on jo kuittaa.